Moikka ja tervetuloa uudelle videolle. Tässä videossa nyt on sitten vähän kaikenlaista, mutta aloitetaan nyt tästä, kun kävin tämmöisessä osto- ja myyntiliikkeessä, tämä mun vakiopaikka, ja sieltä löysin tämmöisen kesäisen taulun, minkä aion vaihtaa tuonne olohuoneen kaapin päälle, missä nyt on semmonen talvinen maisemataulu, niin tämä siihen ja talvitaulu odottamaan ensi talvea. Ja tuossa putsaillessani huomasin, että täällä olikin iso kasa nimiä, mistä kaikista ei kyllä saanut selvää, mutta tämä on ollut siis lahja eräälle rouvalle ja lahjan antajana olikin sitten jo monia nimiä. Mutta tämä on taas semmonen, mitä itse asiassa tätä tekstiä mä en silloin ostaessani edes huomannut, mutta nämä on näitä, jotka antaa sille esineelle sen niin kuin oikean historian. Ja tässä tämä toinen löytö, mitä olen metsästänyt jo kauan, eli tämä niin sanottu pirunpäännaulakko. Ja sitten vaihtavat kesä- ja talvipaikkaansa. Tämä taulu sai mun huomioon just tämän värityksen takia. Mun mielestä se sopii just väreiltänsä tähän meidän tapettiin. Ja kuten näkyy, mun mielestä se on tosi sävy tapetin kanssa. Ja näin ollaankin jo seuraavassa aamussa ja totta kai aamupuurolla alkaa tämä sunnuntai-aamu. Ja sen jälkeen alankin laittamaan pirunpäänaulakkoa esille. Pähkäilin vähän, että minne mä sen laitan. Verandalla se olisi ollut kiva, mutta siellä on siellä ei ole niin semmoisia ehjiä seinänpätkiä, minne tuo sopisi. Vaikka se ei ole leveä, niin kuitenkin se ei sinne mahtunut, niin otin tästä tämän yhden kellon pois ja laitan sen nyt tähän hirsiseinän kaveriksi. Ja katsotaan, menikö kerrasta suoraan, kyllä vain. Ja nyt voikin sitten laittaa muutaman koristeesineen siihen. Ja tää vanha öljylamppu on nyt siitä paikasta, minne vein kellon tästä paikasta. Muutamat jutut vielä koristeeksi ja näin on naulakko paikallansa. Ja itse asiassa tää olikin kiva paikka tälle, koska mun mielestä toi hirsi, seinä ja naulakko sopivat hyvin yhteen. Sinivuokot ja krookukset kasvaa jo niin komeasti tässä talon
Etelä-Seinustalla. Ja tässä ollaan viikkoa menty jo eteenpäin ja töiden jälkeen tässä aina käyty vähän raivaamassa tätä lampaiden laidunta. Ja sisko on ollut kanssa tässä isona apuna muutamana päivänä sitten jeesailemassa. Ja pikkuhiljaa alkaa niin kuin selkiintymään tämä alue. Ja tosiaan tästä otettiin yhdeltä alueelta vähän enemmän tätä vesakkoa pois. Tai tämä on jo ihan kunnon kokosta. En tiedä meneekö enää vesakkonimikkeellä, mutta kuitenkin näitä kärryjä varmaan semmoinen 10 ollaan nyt kuskattu pois yhdeltä alueelta, jossa toivotaan nyt, että siellä alkaisi sitten maa vihertää vähän tavallaan enemmän. Mutta kyllä tästä vielä tulee ihan sellainen, mitä haaveissa on. Ja tässä näkyykin tämä, kun aitaukselle ollaan nyt tehty tällainen railu tai kohta, missä voidaan sitten nyt helposti vetää se aita tästä näin. Ja tää on siis, niin kuin tuossa vähän näkyy vasemmalla, niin todella tiheätä. Et sen takia otettiin nyt yhdeltä alueelta vähän rankemmalla kädellä ja pois tätä vesakkoa ja tästä sitten näitä kaadellaan lampaille sitten, kun lehdet on puussa. Tuossa oli klippejä tässä, oliko se pari viikon ajalta, kun ollaan yritetty tuota laiduntaa nyt vähän raivailla ja nyt kun siellä ei vielä oikein mikään kasva, näin aikaisin keväällä tai aikaisin äkkihän se tulee sitten se vihreyskin, mutta siellä on jotenkin helpompi nyt tehdä sitä raivausta. Ja ehkä ensi videossa sitten käydään katsoa, että miltä siellä paikan päällä nyt näyttää vähän silleen niin kuin laajemmilteen. Ja tässä on kyllä oppinut ehkä tälle, kun on aina ollut semmoinen, että haluaisi kaikki heti valmiiksi, mutta nyt on täytynyt täällä asuessa opetella vähän siihen, että yksi asia kerrallaan. Ja nyt tuolla sitten, kun laidun on valmis, niin sen jälkeen olisi sitten ehkä vähän noita puutarhajuttuja. Mutta mä luulen, että tämä video olisi nyt tässä. Ja mä lähden verannalle laittamaan orvokkeja. Ja kiitos tosi paljon, kun katsoit videon ja nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!